suuret. Sään puoleen tänään on ollut aivan kohtuullinen kevätpäivä ja esimerkiksi Suomen ja Puolan välinen jalkapalloottelu saatiin pelata auringonpaisteessa. Kerron tuloksen kohta, mutta sitä ennen Seija Paasonen kertoo, millaisia muutoksia säähän on odotettavissa. Eipä säässä mitään suuria muutoksia tapahdu. Pohjois-Euroopassa vallitsee korkeapaine, joka voimistuu vielä, jolloin Ruotsin eteläpuolella oleva heikko matalapaine sadealueineen liikkuu itäänpäin eikä näin ollen vaikuta säähämme. Tänään on maassamme tullut paikoin sadekuuroja, huomenna ei niiden enää uskota esiintyvän. Huomenna torstaina sää on koko maassa poutainen, pilvisyys on vaihtelevaa maan etelä- ja keskiosissa ja Lapissa sää on verraten selkeää. Ensi yö on melko kylmä, lämpötila on alimmillaan etelä- ja länsiosissa 0 ja -3 asteen välillä ja itä- ja pohjoisosissa -4 ja -8 asteen välillä. Huomiset ylimmät päivälämpötilat ovat maan etelä- ja keskiosissa 9 ja 13 asteen välillä ja Pohjois-Suomessa 3 ja 6 asteen välillä. Ja sitten se lupaamani jalkapallotulos. Helsingissä pelatussa olympiakarsintaottelussa Puola voitti Suomen maalein 4-0. Ottelusta nähdään nauhoitettu lähetys TV1 kello 23.05. Ja tämän lähetyksen pääaiheita olivat: uuden hallituksen 4 puoluetta valitsivat tänään ministerinsä, vaikeinta se oli keskustapuolueelle. Neuvostoliiton uusi euroaseehdotus on saanut lännessä varovaisen toiveikkaan vastaanoton. Nicaraguassa käydään parhaillaan sissisodan rajuimpia taisteluja. Tässä kaikki tällä erää, näkemiin.